Hyvä Felix. Noniin, brrr. Pitäisikö mun kysyä toisia, siis lähteä tänään retkelle? Mitä mieltä oot, Felix? Joo. Noniin, mennään sitten, Felix. Siiri ja Erika, haluaisitteko te lähteä tänään telttailemaan munkaan johonkin metsään tyyliin? Joo. Nyt. Joo. Okei, no niin, hyvä. Mulla on kaikki kamppeet jo valmiina. Nyt. Kun mulla on jo kortti, niin mä voisin ajaa teidät vaikka sinne. Mut etkö sä tuu? Nyt. Tuun. Ok. Oisko tässä hyvää? Nyt. Joo. Tää on ihan sikapimeetä. Mä lähden tyypit metsään. Okei. Okei. Täällä ei näy edes melkein yhtään mitään. Täällä on joku vaan puita joka puolella. Okei. Ehkä mä en uskallakaan mennä tonne metsään. Mä varmaan palaan teltoille. Nyt täällä pimeentyi. Ai, tässä se teltta onkin jo. Kävittekö te nukkuu jo, Erika ja Siiri? Ai, mitä? En käynyt. Okei. Mä käyn ehkä nukkuu jo. Mä väsyttää. Käy vaan. Hyvää yötä. Öitä. Äitä. Erika, älä laita niitä käsiäs mun jalkoihin. Sori. Hiljaa siellä, kun mä koitan nukkuu. Joo, sori. Erika, oot sä heräillä? Joo. Miten tää mun makuupussin vetoketju on mennyt ihan kokonaan kiinni? Tyypit, kuuletteko te mitään? En tiedä. Mä en ainakaan oo käynyt laittaa. Ja muuten Erika, mä oon nukuttu koko yö sillä, että toi vetoketju ei niinku ollut kiinni. Et, kiva. Ja ilman, koska täällä oli kylmä yöllä. Nyt. Sori. No ei se sun vika ollut. Aletaanko jo pakkaa, kun kello on kohta jo niinku 9:30? Hä? Niin paljon? Totta kai aletaan. Mulla on kiire kotiin. Entä sulla, Erika? Nyt. No ei. Okei, no Siiri, meissä vaikka purkaa telttaa, niin mä ja Erika otetaan kaikki loput kamat. Käykö? No joo. Olipas ihana yö, vaikka vähän villu. Siiri ja Ella sekä Erika, te palasitte. No ei hirven kauaa ajateltu olla. Hirven kauaa? Mitä se tarkoittaa? Tarkoititko kenties hirveän kauaa? Joo. Tulossa. Nyt. Samoin. Au! No mutta miten meni yö? Hyvin. No sepä kiva kuulla. Nyt jos voitte, niin kannattaa lähteä kotiin ihan vaan lepäämään. Sitä mä ajattelinkin. Mä väsyttää vieläkin ihan sikapaljon, vaikka kello on tyyliä kohta 10. Onhan se jo ylikin. No mut silti, mä menen nukkuu nyt kotiin. No nähdään taas siinä viikon päästä. Juu. Heippa. No heippa vaan. Ja sit Siiri lähdetään kotiin. Mä taas kaaduin. No ei tarvitse ilkkuu vahingolle. Joo, lähdetään vaan, mut mä ai. Ihan miten vaan. Mikä toi oli? Ai mikä? Sitä paitsi mitä sä katot? Mä katoin Erika ja Ellaa vähän, kun ne käveli tonne päin. No ei sit mitään. No mitä sä nyt näit? Ihan niin kuin joku olisi kuvannut meitä ja silleen heinättänyt kameraa aika kovasti. No niin kai sit.